Pakaleen. Päivä. Joo, mitä se asia koskee? No, sanotaan, että yrityksiä on niin erilaisia, että kyllä siellä niin monet paljon on tehty, mutta onhan nämä nyt ollut riittämättömiä kokonaisuutena nämä, mitä ollaan tehty. Että. No, tämä internet-analytiikka on siis niin kuin, mitä sillä tarkemmin ottaen käsitellään, että kaikki analytiikka on tietysti ihan avainasemassa, että onko sulla tarkempaa määritelmää tuolle, joka tuohonkin suostuisi vastaamaan, että on erittäin tärkeä. Ja siis Suomi on tässä ylipäätään koko analytiikka ja koneoppiminen, niin Suomi on ihan maailman kärkeä tässä tutkimuksessa. Sitä varmaan pitää kysyä tuolta meidän toimitusjohtajalta tai meidän tiedotuksesta, että ei ole mikään minun projektini. No siis sanotaan, että Utopiahan on niin teknologian toimittaja ja partneri vaan, mutta nämä asiat noista teknisistä asioista, niin näistä kannattaa kysyä meidän toimitusjohtajalta tai tiedotuksesta. No ainakin se on hyvä selvittää, että mitä vihapuhe ylipäätään on, että se on hyvin latautunut se koko termi. Että tämähän on niin tutkimushanke käsittääkseni. Mutta kuten sanoin, mä en ole tässä hankkeessa sinällään ollut mukana, että tämä on sellainen asia, mitä meidän toimitusjohtajalta kysyä. Mutta ylipäätänsä niin siis jotenkin, että se on mun mielestä hyvä ja tärkeä aihe on sitä keskustella, selvittää ja jollain tavalla löytää edes sellainen yksi niin kuin tietopohjainen niin kuin analyysi siitä, että mitä siellä ihan oikeasti tapahtuu, koska niin kuin, nythän se perustuu aika paljon siihen mututietoon ja sitten on vahvoja mielipiteitä suuntaan tai toiseen. Siis, no, tässä on nyt niin kuin monta tasoa, että tässä on nyt siis se, että jonkun pitää määritellä ensin, mikä on vihapuhe niin kuin ensin. Ja kyllä sitten, niin kuin, sitten kun joku kuka sen määrittelee, mutta eihän se mikään yritys määrittele, mikä on vihapuhetta sinällään. Tässä on sama kuin Wordillä voi kirjoittaa vihapuhetta tai hyvää puhetta, mutta ei se Wordista määrittele. Se on vaan pelkkä työkalu. No, kuten sanoin edelleen, niin tämä on siis sinällään, että kysymyshän on työkalusta, että se on sitten taas sitten, mikä on sallittua ja mikä ei, niin se on taas erillinen keskustelun aihe ja se on sitten poliitikkojen pitää keskustella siitä, mikä on sallittua ja mikä ei. Tai se raja kulkee, jossa se raja joka tapauksessa kulkee, mikä on sallittua ja mikä ei, että on mennytkin rikoslaistakin löytyy siihen pykäliä, että sananvapauden kannattaja kyllä, mutta ja demokratia kuuluu erilaiset mielipiteet ja oikeus sanoa niitä, mutta totta kai siinäkin jossain kulkee se raja, mikä on sallittua ja mikä ei. En ole millään tavalla lainaamassa niitä, niin siinä mielessä kysymys oli absurdi. No en itse asiassa edessä kyllä tee tiliä siitä, että siinä mielessä vähän, mutta työllistän kyllä ihmisiä, joo. No, sanotaan, kuten sanoin, tähän kysymys on tutkimushankkeesta, missä selvitetään sitä tilaa. Se on se tila. Tämähän on erittäin positiivista, että tämmöistä tutkimusta tehdään, että ei se vaan perustu johonkin mututietoihin.
Joo, että erittäin positiivista, että katsotaan mitä se lopputulokset on siitä, niin ne on sitten, niiden perusteella pystytään sitten keskustelemaan asiasta niin tietopohjassa. Samoin sinne, kiitos.